Morjesta, morjesta. Täällä on kuivikkeiden levitysaika. Isojen sonnipoikien piilopirtti. Tää on tämmönen vanha ladon pääty, jossa on betonilattia ja vankat hirsiseinät. Tää käytetään säänsuojana noille isoille pojille. Ja tosiaan olkea on tässä levitellyt tänne kuivikkeeksi taas, ja mitä tosiaan päivittäin tulee tehtyä. Pysyy poikien peti kuivana ja puhtaana, ja eläimetkin sitten puhtaana. Tosiaan jokinotkossa käytetään pelkkää olkea kuivikkeena. Turvehan on myös yleinen kuivike, mitä käytetään monin paikoin, mutta itse olen sen käytöstä luopunut ja hyvin pitkälti ympäristösyistä. Se on jo aika yleisesti tunnustettu, että ei ole mikään kaikista paras vaihtoehto. Turpeen nosto aiheuttaa suoluonnon tuhoutumista ja myöskin niitä hiilidioksidipäästöjä ja ravinnevalumia melko paljon. Ja tiedän kyllä, että itsellänikin on tuttavia ja kavereita, jotka on turvealalla töissä, ja sillä on totta kai nämä työllistävät vaikutukset ja muut. En käy sitä kieltämään, mutta kyllä se fakta on, että jollain aikaa meidän täytyy sitä turpeen käytöstä irtautua. Niin energiantuotannossa kuin sitten täällä vähäpätöisemmissä käyttömuodoissa, eli esimerkiksi täällä eläinten kuivikkeena. Ja kuivikehommista vielä sen verran, että se on siitä tämmöinen kinkkinen juttu, että kuiviketurvetta kun otetaan, niin tarvitaan aina käytännössä sitten noita uusia suoalueita sen nostoon. Se on sitä pintakerroksen turvetta, mitä siihen käytetään, ennen kuin sitten ruvetaan kunnolla möyrimään sitä polttoenergiaturvetta sieltä pohjemmalta. Joten siitäkin syystä niin itse koen perustelluksi tämä turpeesta luopumisen kuivikkeen. Mutta tämmönen tietoisku ja paasaus tähän väliin. Mä jatkan olkien levittelyä pojille ja päästän sitten jätkät tuolta päivän okosille. Ei muuta kuin hyvää tätä päivää kaikille ja parempaa huomista. Moi moi!